kappaletta vielä jäljellä. Ja seuraava kappale, sen on alun perin esittänyt henkilö, joka yleensä sonnustautuu tinakenkiin. Diandra ja Supernaiset oli kappaleen nimi, ja tämähän oli Kaija Koota vuodelta 2014. Kuka sen opettaa -albumilta. Asko Kallonen sanoi kuulemma, että sanooko kukaan Korkkarit kattoo, mutta tämän jälkeen hän kaikki rupesi sanomaan Korkkarit kattoo. Nyt kysymys kuuluu vaan, että kenen teistä Korkkarit on matkalla kattoon, Pekka? No siis ensinnäkin valtavat kiitokset esityksestä, aivan upea esitys. Kiitos Diandra ja kiitos tiimi. Tämä todella nosti tunnelman kattoon.
Ja tämä voisi sopia niin kuin Aleksinkin valintaan. Ja mä en enää muista tarkkaan, minkä vihjeen Mika antoi, mutta sä, Mika, katsoit tätä myöskin sen verran jäykistyneenä, että mä ajattelin, että ehkä tämä kuitenkin oli se sun valinta juuri tähän iltaan. Optimistinen, tulevaisuuteen katsova, naisia voimistava, erittäin hyvä biisi. Joo, Mika. Joo. No, mitäs Jussi sanoo? Joo, kiitoksia tästäkin. Tämä on todella hyvä kappale ja tämän kuulemisesta tulee aina hyvä mieli ja se oli vielä hyvin esitetty. Kiitos siitä. Oho. No näinhän se on kyllä. Tämä on nyt siinä mielessä aika paha paikka, että tämä ei liene kenellekään täysin omakohtainen, vaan tässä halutaan sanoa jotakin. Mitä? Jotakin muuta. Katjan biisi. Olisin taipuvainen kyllä päätymään samaan kuin Pekka ja oikeastaan ihan samanlaisella perusteellakin. Kyllä se on Mika, koska Mika. Se ei voi olla kukaan muu. Perusteet ovat. Ei vaihtoehtoja. Okei, Alex. Joo, suuri kiitos Dianralle. Toi tulkinta oli aivan fantastinen. Huomasi, että hän on se tinakenkä tyttö. Kaija K. on tarinassa. Mun mielestä tämä on ihan nyt itsestäänselvä kuin se ensimmäinen, eli tämä on Jussi. Ja siis, tämä nyt siis lähtee siitä, että teidän pitää ymmärtää, että Jussihan vetää tällaista niinku roolia, että ilme ei liiku minnekään. Ja se on TV-tenteessä ihan sama, mutta sillä on itse asiassa aivan järjettömän hyvä huumori. Tuolla bäkkärillä me nauretaan ja tirskutaan. Mutta tietysti mitä tapahtuu puhemiehen tämän kyselytunnin jälkeen, niin no tässä käy kuulkaas niin, että Jussi panee sen nuijan siihen, sitten se lähtee sieltä kuin toottemi, menee sinne takahuoneeseen puhemiehen ja hirveä biisi päälle, korkkarit kattoon, se vetää aivan täysin siellä. Ai se menee noin. Kiehtovaa. Olli. Kiitos Dianralle tosiaan loistavasta esityksestä ja bändille myöskin. Ja tämä oli Aleksilta hieno väistöliike, tämä Jussin korkkarit kattoon kuvaus. Tämä on niin elämänmyönteinen biisi ja tämä sopii erittäin hyvin siihen vinkkiin, jonka annoit. Tämähän on itse asiassa oodi Jöranille ja Pirkolle. Ahaa, ja joo. Sen takia tämä on Aleksin biisi. Tässä on myös se vinkki linkki tuntemattomaan, eli sä oot kuitenkin Sir Alex, sä olet Alikersantti Lehdon poikapuoli, eiks niin? Korporaalistuvukka, joo. Eli Aleksin biisi. Jaa, joo. No mitäs Mika sanot? Joo, ihan mielenkiintoinen. Alex sanoi sen sana oodi, ja tämähän on oodi ilolle. Tässä on sitä, mitä Pekka toi esiin, tämä voimaannuttaa tämä kappale. Se voisi olla Pekka, mutta se voisi olla myös Alex. Tai Olli tai Jussi, mutta se on Alex. Mä näen, että Alex niin kuin jammailee tämän tähteen mielessään, kun hän vetää tuolla marraskuisessa loskassa. Sitä pikkulenkkiä, joka on 30 kilometriä pitkä. Niin, eli tämä on Alex. Tämä on Alex. Asia selvä. Hyvä juttu. Mitä? Okei, nyt on kova. Alex, kerro. Joo. Joku on ihmeissään tuolla yleisössä. Tämä tarina kertoo neljästä mun elämän supernaisesta ja samalla se on oodi mun isälle. Kaksi niistä supernaisista istuu tossa. Mut kaikki lähtee oikeastaan liikkeelle mun äidistä. Kaikki lähtee liikkeelle mun äidistä, joka oli supernainen. Todella ilopilleri, kaikin puolin kaikkien rakastama ihminen. Mutta 80-luvun alussa äiti sai epilepsian. Ja mä taisin olla ensimmäinen, joka sen näki. Mä olin 12 vuotta vanha. Ja sellaista kohtausta ei koskaan joka unohda. Ja se lääkitys, joka äidillä sitten oli silloin aika vahvaa, muutti hänet ihmisenä aika radikaalistikin. Mielialat heitteli ja oli masennusta.
Ja se oli tietysti mulle ja mun veljelle hirveän vaikea paikka, mutta siinä kaiken keskellä oli yksi ihminen, joka ikään kuin jakso sen keskellä. Ja se mun isä istuu tossa. Sen takia tää on... Oodi mun isälle. Mut sitten mun elämään astui toinen supernainen vuonna 1994. Ja jos ihan tarkkoja ollaan, niin ensimmäisestä suudelmasta on 29 vuotta ja 3 päivää. Jos nyt joku laskee, niin... Ja mä olin muuten ekaa kertaa elämässä kärsivällinen. Se oli hän, joka teki ekan muuvin. Wow. Ja Susanne on sitten ollut mun elämän rakkaus siitä saakka. Ja se on hyvä, me kaikki tiedetään se, että joskus elämässä käy säkä ja joskus vähän huonompi. Ja aina välillä on miettinyt, että miten toi jaksaa kaikki nämä eri elämän polut. Kolmas supernainen on meidän Emily, meidän tytär, joka syntyi 2001. Mutta nythän me ollaan tietysti vähän siinä tilanteessa, että pappa älä sano mitään noloa. Nimenomaan. Niin mä vaan niin kuin toteen, että joo, hän on vahva, itsenäinen, fiksu nainen ja me ollaan äärettömän ylpeitä hänestä. Mutta tämä biisi oikeastaan tulee kehiin mulle vuonna 2014, jolloin olin pääministeri ja oli niin sanotusti vähän vaikeita aikoja. Ja tämä biisi taidettiin julkaista silloin. Ja jossain vaiheessa siitä muodostui, joku taisi sanoa, oliko Olli tai Mika, niin sellainen tsemppibiisi, että aina kun mä lähdin lenkille, niin ei muuta kuin Kaija K. korviin ja korkkarit kattoon ja täysillä mentiin. Ja se tuntui jollain tavalla hirmuisen voimaannuttavalta ja oli sellaisia vaikeita hetkiä, jolloin supernainen Susanne siinä matkan varrella tuki. Ja en mä sit siitä sen enempää ajatellut, mutta sitten 2016 me mennään Fajan kanssa aina yhdessä katsomaan tuota urheilugaalaa. Se on vähän niin kuin meidän treffi, kun me ollaan tällaisia sporttihulluja. Ja mulla oli sit flunssa ja mä lähetin viesti Fajalle ja sanoin, että mä en tänä vuonna nyt pääse sinne, että pahoittelut. Sitten sieltä tuli viesti takaisin, että ajaa, mut sulla on ne 2 lippua, että mulla olisi yksi seuralainen. Mä olin se, että mitä? Sitten mä soitin sille ja kysyin, että no, kuka sun seuralainen? Sitten Pirkko Mannola. Sitten mä olin, että very good. Ja no... Sitten mä rupean saamaan kavereilta viestiä siellä urheilugaalassa. Nämä 2 istuu pöydässä ja pitää toisiaan kädestä ja pussailee ja kuertelee. Ja mä sanoin, että faija, että mitä tässä niinku oikein tapahtuu? Sitten asiat rupeaa etenemään todella nopeasti karkauspäivänä, kun Pirkko kosii faijaa. Sitten me ruvetaan Broidin kanssa miettimään, että meneekö nämä asiat nyt vähän liian nopeasti. Mutta sitten mä ajattelin, että no, vähän yli 80, antaa mennä vaan. Niin, ei tässä niinku sen suurempaa hätää. Ja totta kai tähän asiaan kuuluu se, että nämähän on huumorityyppejä. Nyt ne puhuu siitä, että ne asuu synnissä ja kaikkea tällaista. Mutta sitten tässä oli sillä tavalla, että isä oli pyytänyt Pirkkoa treffeille vuonna 1959. Ohohoho. Ja Pirkko vastasi, että annas mä mietin. No jotta saadaan tämä ympyrä sulkeutumaan, niin 2 viimeistä pointtia. Me mentiin helmikuussa 2016 katsomaan konserttia. Ja sen konserttikiertueen nimi oli Supernaiset ja siinä oli Vieno Kekkonen, Marjotta Leppänen ja Pirkko Mannola. Ja eiköhän Pirkko laula Supernaiset biisin. Ja sillä tavalla hän on siis joogaaja, että kesken biisin se ottaa Vienon hartiasta kiinni, kun tulee se korkkarit kattoon kohta ja nostaa, mähän en saa, mutta se nosti jalan spagaattiin tonne ylös. Mä katsoin, että 82-vuotias, ei huono. Oi, kiitos. Ja, kuka tiesi? Ja jos mä saan loppukanetin, ihan vaan loppukanetin. Syy, minkä mä otin tän, on se, että tää on oodi mun isälle ja sille, että rakkaus on ikuista ja voi tapahtua myös vanhana. Sä oot aivan oikeassa.